matkustajaa siellä, niin se tavallaan mitä siinä sen 2 viikon matkan aikana on tapahtunut, niin sehän on ihan huimaa. Ja jotenkin se on niin kauhean tärkeää se, että kaikille on mahdollisuus, se mitä tuossa nyt sanapilvessä jo oli, että se osallisuus ja kaikki mukana ja kaikille ne yhdenvertaiset mahdollisuudet, niin se on kyllä, edelleen on sitä mieltä, mä oon pitkään ollut siellä, edelleen on sitä mieltä, että se on yhä entistä tärkeämpää. Just. No minkälaisia ajatuksia matkalle lähteminen saattaa sitten herättää tämmöisessä henkilössä, jolla on esimerkiksi vaikka joku fyysinen vamma ja tarvitsee jotain erityistä tukea tai tukivälineitä? Voiko tämmöinen ihminen kokea niin kuin semmoista pelkoa tai epävarmuutta siitä, että kannattaako mun nyt lähteä mihinkään ja miten tämmöistä voisi sitten niin kuin poistaa? Voi, ja ainakin se mitä me ollaan huomattu sitten näiden kaikista vaativimpien opiskelijoiden kanssa on se, että ehkä se nuori haluaa lähteä ja nuori on niin kuin rohkea, mutta sitten ne vanhemmat pelkää ihan hirveästi sitä, että tietysti he on kokenut koko sen elämän sen lapsen ja nuoren kanssa ja jotenkin eivät niin kuin uskalla antaa niitä siipiä sille. Ja se mikä siinä tulee on just se valtava itseluottamuksen kasvu ja sitten se itsenäistyminen ja kaikki ne semmoiset, mitä siinä tapahtuu, että koska monelle se on niin kuin se ensimmäinen kerta, kun he ovat päässeet ensinnäkään minnekään ulkomaille tai ensimmäinen kerta, kun he pääsevät ilman vanhempia mihinkään, niin meillä on välillä niin kuin tosi kovat keskustelut sitten myös niiden vanhempien kanssa siitä, että miksi se on kauhean tärkeää, että päästetään lähtemään ja annetaan se mahdollisuus siihen itsenäistymiseen. No mitä keinoja teillä on sitten vakuuttaa näitä vanhempia tai niin kuin lisätä heidän luottamusta siihen, että tämä nuori pärjää kyllä? Siis ehkä sitä kokemusta kerrotaan, että mitkä kokemukset meillä on ja sitten se, että meillä on kuitenkin henkilökuntaa tarpeeksi lähdössä mukaan ja me pystytään niin kuin turvaamaan kaikille se tasavertainen, mutta erittäin turvallinen ja semmoinen kokemus, että siellä ei niin kuin jätetä ketään yksin ja aina on joku, joka sitten auttaa. Just. Entä sitten jos ajattelee, niin kuin, että miten oppilaitos voi valmistautua? Miten tämmöistä niin kuin erityisen tuen tarpeessa olevan ihmisen ulkomaan jaksoa voidaan niin kuin valmistella etukäteen? Että onko teillä kenties joku tietty kaava, että nämä asiat pitää ottaa huomioon? Kyllä meillä on. Teillä on ihan semmoinen lappu, josta ruksataan. Siis tietysti me valmistellaan se sillä tavalla, että me tiedetään se vastaanottava organisaatio, tai että jos se on vaikka välittävä organisaatio, että meille lähdetään ihan sitten töihin, niin me ollaan kyllä käyty siellä katsomassa etukäteen. Ja jos ei olla päästy paikan päälle, niin sitten onneksi nykyään on nämä Teamsit ja muut, että me käydään sitten aika montakin keskustelua siinä. Ja me kerrotaan niin kuin tiettyjä asioita meidän opiskelijoista ja heidän vahvuuksistaan jo etukäteen, että tavallaan sitten pystytään matchaamaan sitten siellä se työssäoppimispaikka just sille nuorelle sopivaksi, jos se on niin kuin ajankohtaista siinä kohtaa. Ja siis tietysti sitten se valmistelu, mitä me tehdään paikan päällä, niin me kutsutaan huoltajat tai vanhemmat paikan päälle. Me käydään lävitse se koko, mitä tulee tapahtumaan. Meidän vaihdothan on maksimissaan 2 viikkoa aina ja siellä on tosiaan useampi kuin 1 henkilökunnan jäsen sitten mukana. Ja se on alusta loppuun niin kuin matkalle lähtö on turvattu. Meillä usein taksi kiertää sillä tavalla, että siellä on jo ohjaaja tai opettaja ja sitten se kiertää taksilla tuolla pitkin ja poimii ne ja sitten mennään lentokentälle, jos ei vanhemmat pysty tuomaan sitten suoraan sinne tai eivät itse pääse tulemaan, niin se on hyvin semmoinen strukturoitu tapahtuma kaiken kaikkiaan ja pyritään siihen, että on niin kuin turvallinen olo sekä niillä, jotka jää vanhemmat kotiin, mutta myös sitten sillä nuorella, joka lähtee sitten meidän mukaan. Ja tietysti vakuutukset on kunnossa ja muut. Niin.
Just. Mulla yksi sana tuossa särähti korvaan, jonka mä haluaisin sieltä ottaa niin kuin esille vahvemmin. Sä sanoit niin kivasti, että vastaanottavalle organisaatiolle tuodaan esille näiden tulevien nuorten vahvuuksia. Joo, kyllä. Kerrotko siitä vähän lisää, koska se on mun mielestä aika kiva ajatus. Joo, siis meillä niin kuin opiskelijat tosiaan tekee itse vähän niin kuin CV-tapaisen, tai siis no CV se on, ja siinä tosiaan käydään sitten niitä vahvuuksia nimenomaisesti lävitse, että missä nämä henkilöt on hyviä, ja tavallaan niin kuin sillä tavalla yritetään saada sitä, että me ei keskitytä diagnooseihin tietenkään meidän opiskelijoiden kanssa koskaan, eikä myöskään niihin heikkouksiin, vaan nostetaan aina esille sieltä, että missä on hyvä. Hirveän usein nämä meidän opiskelijat on sellaisia, että niillä on aika huonot kokemukset ollut sieltä perusopetuksesta, tai että heitä on aina vähän sitten ehkä kiusattu tai ei ole niin kuin, heidän niitä osaamisiaan ei olla niin tuotu esille ja muuta, niin me pyritään tekemään sitä sitten päinvastaisesti, että rakennetaan niille vahvuuksille ja kannustetaan ja siihen niin kuin tavallaan yritetään saada sitä ammattitaitoa sitten päälle rakennettua. Joo, tuo on varmaan aika hyvä, vahva viesti sitten niin kuin osallisuuden edistämiseen niin kuin sellaisille oppilaitoksille, joilla ei ole tällaista näin vankkaa osaamista kuin teillä ja valmiiksi luotuja ajatusmalleja tämmöiseen osallisuuden edistämiseen. Kyllä. Tässä vaiheessa Tiina Piipposella on käsi pystyssä. Tiina, voit rohkeasti avata vaikka mikkiä, jos haluat kommentoida sieltä jotain. No joo, tässä on, tämä niinku on ihan tavattoman tärkeä, sitä ei varmasti kukaan kiellänyt tätä osallisuuden ja moninaisuuden niinku merkitystä ja tärkeyttä. Ja se, että saataisiin oikeastikin niinku kaikki mukaan niinku näihin, mä oon itse korkeakoulussa töissä, niin mutta se just, että ketkä ne sitten on niitä sellaisia, jotka tarttis sitten, jotka on ensinnäkin aliedustettuja niin kuin, yhteiskunnassa, korkeakoulutuksessa, omassa korkeakoulussa ja sitten jos niin kuin, se on aika perustavanlaatuinen juttu, että tällaista dataa on aika vähän saatavilla ja saakin kerätä Suomessa. Sitten se menee enemmän semmoiselle mututuntumalle, mutta että kyllä mieluummin haluaisin jotain ihan tilastollista faktaa enemmän kuin sellaista mututuntumaa. Ja sitten vasta voi alkaa ruveta miettimään, että millä tavalla sitten ehkä vaikkapa niin kuin kehittäisi niitä keinoja sitten lähestyä ja puhutella ja auttaa, koska todella mielellään tiedän, että ihmiset niin kuin, myös niin kuin ekstra, tai tietyllä tavalla niin kuin haluaisi miettiä niitä sellaisia, myöskin näitä tällaisia sovellettavia palveluita, kunhan vaan niin kuin tietäisi, ketä ne ryhmät on ja sitä kautta sitten lähtee. Se on ehkä mun mielestä tässä niin kuin tietyllä tavalla se haaste, nyt kun se on tämä inklusiivisuus ja monimuotoisuus paljon laajemmin käsitetty kuin pelkästään vaan tämä esteettömyyden kautta niin sanotusti. Siihen toivoisi tietyllä tavalla sitten niin kuin ihan valtakunnallisella tasolla sitten jotain työkaluja. Joo, mä ymmärrän Tiina hyvin tuon sun pointin, mutta mulla ei tosiaan ole tietoa sitten niin kuin korkeakoulumaailmasta sille, että itse kuitenkin edustan ammatillista toista astetta. Ja ehkä tuossa nyt sitten vähän liikaakin on sitten tullut korostettua se, että ne vaativan erityisen tuen, että ne ei aina ole kuitenkaan niitä fyysisesti vammaisia tai sellaisia, että meillä on myös tosi paljon sellaisia maahanmuuttajataustaisia, joilla on erilaisia oppimisen haasteita ja heillä niin kuin se mahdollisuus yleensäkään, no hirveän usein se saattaa törmätä vaikka johonkin ihan siihen passiasiaan tai siihen se, että se osallistuminen on niin kuin vaikeampaa, koska ei ole sellaista niin kuin ehkä pysyvää lupaa vielä olla Suomessa ja muuta, että tämmöiset asiat on kaikki tietyllä tavalla estää sitä, ja mä puhun tässä aika paljon nuorista, meidän opiskelijat
ja muut asiakkaat, niin meillä on kyllä kaiken ikäisiä, mutta ihan varmasti toi on niin kuin korkeakoulupuolella niin todellinen haaste. Ja ehkä ekana huomaakin, nämä massiasiat on myöskin tuttuja, että ne on ehkä sellaisia ensimmäisiä konkreettisia asioita, missä voi niinku vinkkaa, että voisikohan nämä niinku saada siihen ryhmään, mutta sitten taas toisaalta myöskään oletan itse, tai minulla on mututuntuma, että he saattaisivat olla näitä ehkä vähemmän edustettuja, mutta kun ei ole statistiikkaa, niin ei osaa sanoa sitten. Että... Joo. No meillä on niin kuin sillä tavalla vielä sitten tietysti katsotaan vähän myös sitä niin kuin henkilön taloudellista tilannetta sillä tavalla, että meillä menee se, joka haluaa lähteä, niin hän käy sitten meidän kuraattorin juttusilla ja hän niin kuin ikään kuin anoo meiltä sitten vielä ekstra rahoitusta, että se mahdollistuisi se matka ja silloinhan me puhutaan oikeastaan siitä sellaista niin kuin taskurahasta, mutta se on hirveän tylsää nuorten tai tuommoisessa porukassa olla, jos muilla on pikkasen niin kuin käyttörahaa ja sitten itsellä ei ole niin kuin yhtään semmoista ylimääräistä rahaa, niin me ollaan pyritty se niin kuin vielä sitten takaamaan sillä, että me myönnetään sitten sen kuraattorin suosituksesta ja henkilön anomuksesta sitten vielä tämmöinen ekstra rahoitus sitten erikseen. No, onko teillä sitten, oletteko te miettineet sellaisia keinoja, millä te voisitte purkaa näitä esteitä, mitä kaikkia tulee? Onko teille sellaiseen jo sitten rutiinia? Passin hankkiminen voi olla ehkä vähän vaikeaa. No passin hankkiminen on vaikeaa, joo. No siis ehkä se on se, että mekin pyritään kannustamaan, että kaikilta aloilta olisi mahdollisuutta lähteä sinne vaihtoon. Ja tavallaan sehän edellyttää myös silloin, että meidän henkilökunta on myös halukas lähtemään vaihtoon, koska meiltä ei todellakaan me kokemuksella ollaan, me on saatu sellainen kokemus, että meiltä ei tosiaankaan yksikään lähde yksistään vaihtoon. Että se on koettu semmoiseksi rajoittavaksi tekijäksi sitten, että halutaan taata se turvallinen ja positiivinen kokemus kaikille. Tässä mä huomaan, että siellä on Ireneltä tullut kysymys, onko hyviä vinkkejä siitä, miten osallistujat saadaan parhaiten osallistettua näissä valmisteluissa? Joo, tuo on hyvä kysymys. Siis, meillä tietysti valmistellaan toki aika laillakin, että me tutustutaan kohdemaahan, nämä perinteiset, ja mietitään jo yhdessä sitten lähtijät siellä miettii myös, että esimerkiksi kulttuurikohteet, että mitä ne on. Usein yritetään myös sitten mahdollistaa se, että esimerkiksi siellä on joku ravintola-illallinen tiedossa sitten näille osallistujille, koska sekin on yllättävästi, se on monille aivan uutta, että mennään yhdessä syömään vähän paremmin tietyllä tavalla. Ja sitten opiskelijat osallistuu tietysti myös tähän, että miettivät sitä. Sitten tosiaan ne matkavalmistelut ja ne niin pyritään tekemään yhdessä ja he pyrkivät etsimään niitä lentovaihtoehtoja ja jos siellä tarvitaan jotain muita kuljetuksia, niin niitä sitten, että se on oikeastaan semmoinen isompi oppimiskokemus, joka sitten alkaa jo hyvissä ajoin ennen sitä matkaa, johon liittyy ne kaikki eri vaiheet, mitä nyt kenellä tahansa liittyy, jos lähtee matkalle, niin siinä joutuu aika paljon jo tekemään sitä suunnittelua etukäteen, että tulee onnistunut matka. No sitten tästä oikeastaan nyt on hyvä aasinsilta tähän, että teillä on kyllä siis kokemusta ja teillä on hyvät resurssit tämmöiseen osallisuuden edistämiseen, mutta miten sitten ihan tavallinen oppilaitos, jolla ei olekaan välttämättä, ei ole osaamista, ei ole tietoa, ei ole irrottaa niitä tukihenkilöitä kaikille lähtijöille ja muuta, niin olisiko sulla vinkkiä, miten tavallinen oppilaitos voisi pärjätä, tai olisiko tämmöisellä idealla mitään pohjaa, että perustettaisiin jonnekin joku tukihenkilöpankki johonkin tämmöiseen paikkaan, jossa tätä osaamista ja näitä henkilöitä jo on, josta niitä saisi sitten lainailla vaikkapa sillä Erasmus-rahalla sitten
sitten tarpeen mukaan. Joo, mä mietin tästä, kun jo aikaisemmin vähän vinkkasit, että tällaista kysymystä voisi tulla, niin mä nyt mietin sitä ja meillä kuitenkin se perustuu siihen, että ne ihmiset, jotka lähtee sinne mukaan, niin ne tuntevat toisensa ja sehän tietysti muodostaa jo sellaisen niin kuin turvallisemman kokemuksen ja se on niin kuin semmoista välittömintä, että en tiedä miten se sitten onnistuisi, jos vieras ihminen tulisikin sitten sen ryhmän mukana. Tietysti se voisi niin kuin järjestää, että se sitten tutustuisi siihen aikaisemmin. Aivan. Mutta vielä niin kuin se, että tosiaan me tietysti allokoidaan vuosittain budjetissa rahaa siihen, että me pystytään niin kuin tarjoamaan ekstra tukea. Ja me ollaan niin kuin kirjattu tämä, meillä ei ole erillistä kansainvälistä strategiaa, mutta se on kirjattu koko Live-säätiön strategiaan, tämä kansainvälisyyden edistäminen. Ja vuosittain tehdään sitten siihen niin kuin toimintasuunnitelma, jossa sitten määritellään sitä, että mitä tullaan sen vuoden aikana tekemään. No entä sitten juttelin tuossa kehitysvammaisten palvelusäätiö Petra Rantamäen kanssa ja hän mietti kanssa tämmöistä, että voisi olla myöskin tämmöinen mentoripankki, että ihan semmoista niin kuin tukea sitten siihen, että jos ei ole vielä niin kuin näitä tukihenkilöitä tarjota, niin ainakin sellaista niin kuin apua, että kuinka tämmöistä. Joo, tuo olisi varmasti ihan hyvä ja meihin voi olla kyllä yhteydessä ja yritetään parhaamme mukaan neuvoa ja antaa vinkkejä, että mitä kannattaa tehdä. Niin. Hyvä. No, mitä sä oot mieltä, kun edelleen taitaa olla vallalla semmoinen ajatusmalli, että nämä ulkomaanjaksot, niin ne helposti menee semmoisille niin kuin hyville oppilaille ja semmoisille, jotka on niin kuin, että me helposti koulussa ajatellaan, että joku on niin kuin ansainnut tavallaan jollain suorituksella ja tai hyvillä opinnoilla. Siellä on muuten jollakin nyt mikki auki, voisiko se pyytää sulkemaan mikin, tulee pikkasen häiriöääniä. Joo, siis nimenomaisesti me ollaan niin kuin ainakin itse huomattu se, että ne ei ole ne parhaimmat, toki ne parhaimmatkin siitä varmasti hyötyy hyvinkin paljon, mutta semmoista, jotka nyt ei ole niin parhaimpia ehkä sen koulumenestyksen suhteen, niin heille tämä on niin kuin ainakin erityisen kasvattava kokemus ja itse ainakin niin kuin aina mietin sitä, että se on niin kuin oppimista, mutta se on nimenomaan sitä semmoista kasvamista ja sitä sellaista sitten itsenäistymistä, mitä niin kuin tarvitaan nykyajan työelämässä esimerkiksi, että ottaa vastuuta itsestään ja tulee se kokemus siellä, että pärjää. Että mä pärjäänkin ihan hyvin, vaikka on niin kuin, ehkä on koko elämänsä kuullut sitä, että kun sä et pärjää ja susta nyt ei tule mitään ja muuta tällaista, niin sitten sinne lähtee, niin siellähän tapahtuu jo 2 viikossa, mitä mä jo sanoin aikaisemmin, siellä tapahtuu ihan ihmeellistä kasvua, mikä on aivan uskomatonta. Just. Onko sulla jotain konkreettista esimerkkiä tai tuleeko joltakin kuulijalta mieleen jotain, että onko kokenut tämmöisen jonkun kasvutarinan? No, olen joskus ollut aikoinaan niiden opiskelijoiden kanssa ja muistan, että yhden pojan vieressä istuin, kun lennettiin Hampuriin Saksaan ja hän oli myös niin kuin pyörätuolissa oleva henkilö, mutta hyvin suojattua elämää vietti ja mä muistan, kun meidän koulu oli silloin vielä eri paikassa, niin hänen vanhempansa aina lykkäsivät hänet sitten aamulla sinne kouluun ja hän sitten lähti eikä ollut koskaan aikaisemmin ollut siinä lentokoneessa ja mä oikein näin, kun sillä kädet meni valkoisiksi ja se tärisi siinä vieressä ja se selvisi hyvin siitä lentomatkasta ja selvisi aivan älyttömän hyvin koko siitä matkasta ja oli sitten se koko, mä niin kuin melkein voin sanoa, että hänen niin kuin elämänsä mullistui siitä, että hän niin kuin huomasi sen, että tässähän pärjätäänkin, että eipä niitä vanhempia nyt niin tarvitakaan koko ajan. Ihan mahtavia kokemustarinoita tollaiset. No, mitä sä oot mieltä kotikansainvälisyydestä? Millä tavalla se liittyy tähän osallisuuteen? No se liittyy oikein hyvin. Nyt mä katsoin, että tuolla on toi maailmanvaihdon Mari Takalogin ja me ollaan nyt hänen kanssaan sitten tehty vähän yhteistyötä, että meillä on tällä hetkellä Costa Ricasta yksi vaihtari ja toinen on sitten Meksikosta, Mexico Citystä ja
he on sitten meidän opiskelijoiden kanssa kaiket päivät ja se on mun mielestä semmoista tosi hyvää kansainvälistymistä ja sillä tavalla me pystytään niin kuin isommalle joukolle tarjoamaan se kansainvälinen kokemus ja se on ihan mahtavaa. Tosi hyviä tyyppejä ovat ja tosi hyvin ovat sopeutuneet sit Suomeen nyt. Haluatko Mari kommentoida? Joo, mielellään. Kiitos Liisa. On ollut tosi ilahduttavaa tehdä yhteistyötä ammattiopisto Liven kanssa. Ja meillä on tosiaan nyt kostarikalainen ja meksikolainen ISYE-vapaaehtoistyöntekijät. Ei liity tähän eurooppalaisiin ohjelmiin tämä meidän yhteistyö tällä hetkellä. Me maailmanvaihdossa tehdään, meillä on tämmöinen oma ISYE-vapaaehtoistyöohjelma ja sitten myöskin ollaan Euroopan solidaarisuusjoukoissa mukana, niin se on ollut tosi ilahduttavaa tehdä sitä yhteistyötä ja sen on jotenkin, meillä on paljon itse asiassa erityistä tukea tarvitsevien oppilaitoksia ja yhteisöjä mukana vapaaehtoistyöpaikkoina Suomessa, joihin meidän kansainväliset vapaaehtoistyöntekijät tulee, niin sieltä kuulee aina paljon hienoja oppimiskokemuksia ja yhteisiä kulttuurien välisiä elämyksiä ja voimaannuttavia sekä näiden vapaaehtoisnuorten näkökulmasta että sitten näiden erityistä tukea tarvitsevien opiskelijoiden ja muiden kanssa, että se kotikansainvälistyminen tosiaan niin kuin toimii upeasti. Kiitos yhteistyöstä. Joo, ja tuolla onkin Petra Rantamäki Kehitysvammaisten palvelusäätiöstä hienosti kommentoinut chatille, että osallistujille on usein tosi merkittävää se, että tuntee olevansa osa jotain isompaa kokonaisuutta tai tavoitetta, osa myös kansainvälistä yhteisöä. Tavoitteista ja matkan merkityksestä on hyvä jutella yhdessä ennen matkalle lähtöä ja sen jälkeen. Kiitos tästä kommentista. Ja tuolla onkin, mä en tiedä onko mennyt multa, Katariina voisi nostaa, onko siellä kysymyksiä. Huomaan, että kollegat on kivasti kyllä käyneet myöskin vastaamassa sitten siellä omien sektoreidensa osalta. Vielä voin sen lisätä, että aika monille on niin kuin kuitenkin sitten jo siinä 2 viikon aikana niin kuin muodostunut niitä ystävyyssuhteita, kun mekin tietysti usein se meidän vastapuoli siellä on oppilaitos ja siellä on niin kuin opiskelijoita, niin että siellä on syntynyt ihan ystävyyssuhteita, joita sitten ylläpidetään. Nythän se on niin helppo, kun on WhatsApp-viestit ja muut tällaiset, että voi lyhyestikin kirjoittaa ja muuta. Tuossa mä katsoin aikaisemmin, kun oli puhetta siinä pääsessiossa, kysyttiin sitä, että kun ei ole kielitaitoa ja muuta, niin se on jotenkin aika ihana, että meidän opiskelijoista osa ei koskaan mieti sitä kielitaitoa, että he kyllä pärjää, että he puhuu, vaikka ei sitä kielitaitoa niin olisikaan, ja mahtavaa. He tulevat niin kuin ymmärretyksi. Hieno juttu. Tämä oli todella hieno keskustelu. Onko Katariina sulla vielä joku nopea nosto sieltä? Meillä on aika loppumassa. Kysymyksiä ei niinkään ole uusia, mutta tosi hyvä keskustelu on ollut chatissa. Kiitos kaikille kommentoijille ja kysyjille. Hyvä, kiitoksia siitä. Ja tosiaan nyt sitten on alkamassa tässä 10 minuutin tauko. Alkaa tuossa 10 vaille ja kello 15 sitten jatketaan siellä pääsessiossa. Toivottavasti nyt siellä sitten yhteydet toimii. Onneksi meillä toimi näin hyvin, niin päästään sitten juttelemaan siitä, tai kertomaan tuonne muissa sessioissa olleille, että mitä me täällä juteltiin ja sitten katsomaan tosiaan nämä hienot piirustukset ja kuulemaan siitä, että mitä muissa teemasessioissa sitten tuli esille. Eli tosiaan nyt 10 minuutin tauko ja kello 15 jatkuu ohjelma siellä pääsessiossa. Tämän session voi nyt sitten niin kuin sulkea tästä pois. Kiitos kaikille mukana olleille. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Moikka. Kiitos. Kiitos.